Pajamäkeä vähän aurataan. Siinä tulee nyt 4 kaupungin aura-autoa peräkanaa. Sitten ne kätevästi hoitaa tonne, kun toi on toi kerran kunnostettu kohta, niin ne pitää huolen, että se... Noin, siinä meni 4 aura-autoa ja sitten siitä tulee vielä toi 5, että varmasti toi... Sinällään ihan hyvä, että aurataan, mutta... Tässä jotakin pikkusen mätää tuossa järjestyksessä. Sitten eka aurataan toi jalkakäytävä ja sitten tulee 2 autoa perässä, joka heittää ne kurat siihen jalkakäytävälle. Ja sitä ennen jalkakäytävältä on siivottu noin katujen sisäänajotiet ja sitten tulee nämä kaupungin 5 autoa ja tukkii ne sisäänajotiet uudestaan. Olisi pikkusen ehkä järkeistää tätä